Dracula Resurrection. Continue. Krapula-aamu. Take the crystal ball and use it to unveil the signs that will enable you to open a secret part of the castle. Oho. Oho. Miten se tolle? Mitä vittua? Se on yläkuva niinku... Mitä? Vittu, tää on hajonnut peli, saatana. Niinku se ei voinut vaan katsoa ympäri. Tuon toisen puolelle. Ei jumalauta. Ketän? Aha. TNT. Toi säikottoi. Klong, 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 klong. Ahaa! Te. Drogos amuleet. Oh-oh. Perse. Hyvä tissi. On kyllä nähnyt oudompaakin porno. Kirkas valo. Oi, amulet. You can get into the castle, can't you? How is that possible? Your mind is quick, but it is still a mere mortal intellect. When you took the amulet from its place, the curse was broken. Yeah. Muikkelis. Ja täällä on. Harvinaisen hyvä aviomies, kun lähtee vaan jahtaa jotain kaikkea muuta randomia. Se on kyllä se muikkeli on siellä tajuttomainen. Mitäs täällä on? Häh?
Aha. Hehe. Okei. Okay. Mä kosketan tätä muikkeli. Tissistä. Ai joo. Ja nyt ne lähtee sille vitun lentohärville, minkä Rakula on rakentanut. Mene. Tulee kovaa luottu Rakula, niin... Laatu. Hei! Muikkeleita! Oi ei! Oi jumalauta. We say that we can never come back from hell. Oi mikä povi. A miracle has happened and it really is a miracle. Mina is near me, still unconscious but alive, and that is the most important thing. Tent. Semmonen peli. Ihan jänskä. Jänskän jänskä. Vähän turhauttavia kohtia oli läsi. Mutta. Ihan menevä. Tuonne parin tunnin peli.